Heippa hei ja hyvää lauantai-iltapäivää. Tässä tuli 30 minuutin lenkki käytyä tuolla ihanassa ulkoilmassa lenkkeilemässä ja ottamassa raitista ilmaa. Ja koira nautti ja kihlattu nautti ilmasta ja aurinkokin paistoi ja oli kyllä mukava käydä lenkillä. Laitan tähän videon jatkeeksi sitten teille vielä kuvia vähän lenkiltä ja mitä mä otin tuossa lenkin aikana kuvia. Niin näette ne sitten tässä videon jatkeena. Moikka!